Tänään on taas hieno lajikokeilu tiedossa, kun meikäläinen kokeilee ensimmäistä kertaa cheerleadingia. Ja täällä on Gorillaksen tiimi tulossa esittelemään. Mitäs meillä on tänään vuorossa? Meillä on vähän akrobatiaa, stuntteja, pyramideja, heittoja. Lähdetään katsomaan kokonaisvaltaisesti, mitä laji tarjoaa. Mitäs niin kuin tommoselle, kenelle ei ole cheerleadingista mitään käsitystä, niin mitä tässä lajissa tehdään ja mikä siinä on niin kuin, tavallaan se pääidea? Pääidea on saada mahdollisimman vaikea, yhden aikana ja siisti ohjelmasuoritus, että kauden aikana sitten treenataan näitä eri osa-alueita sitä myötä, että saadaan se kokonaiskuva sitten vuoden loppuun kohden niin kuin ihan timanttiseksi. Mitä eri niin sanottuja pelipaikkoja tai eri tyyppejä haetaan? No, meidän joukkueessa sekä joukkueessa aika helppo jaottelu, että löytyy nousijat ja pohjat, niin molemmilla oma roolinsa, että toiset tekee ne heittotemput ja nousee ylös näihin pyramideihin muihin ja sitten siellä on pohjalla ne, ketkä kannattelee ja on siellä kalliona. Ei kai muuta kuin lähdetään aloittaa treenit ja katsotaan, miten meikäläisen käy. Aloitetaan lämmittelyllä, mennään jonolämpö kaistoten päähän. Lannelämpää, että tulee jotenkin käsillä seisokoon sun muita, niin joo. Ei ihan heti ensimmäisellä huuda hoosiannaa. Jalat yhteen. Sitten jalkojen nosto. Siellä jalkojessa. On näin. Yes. Joo, siitä. Näin. Yes, sitten niska seisonta. Eli kun tää ylös ja en jo pää sekasi ihan tosta ekasta kuperkeikasta. No, onneksi tää on lämmittely. Joo. Hyvä, hei, siitä tehdään kärrinpyörä hartiapompulla. Tee toinen jalka heillä tonne ja toinen takaa. Joo. Tässä tulee lämmin jo. No silloin voimistelukokeilusta nyt tuli kokeiltua, mutta en ihan täysin muista, ei, mutta ei se ole vaan. Kärryn pyörä mäisesti vaan yli ja jalat yhteen siinä kohtaa, kun kädet rupeaa koskea maata, niin koetat snappaa jalat sinne alle. Noin, kädet ylös siellä lopussa. Jalat yhteen. Pomppaava askel. Siitä se pääsi ihan arabialaiseen. Okei. Tehdään niinku tätä juoksevaa akrobatiaa. Eli arabialaisesti jatketaan niinku flikkiä tai volttia tai muuta. Okei. Okay. Voidaan työstää arabialaista kautta, niin saadaan hiottua sitä vähän vielä, että se heittää vaikka voltin perästä seuraavaksi. No niin. No niin. Ainakin tuollahan se meni jo. Arabialaisia saamaan sitä linjaa, että sitten siinä on pääset selkä seinää vasten, että siinä on sitten hyvä heittää volttia tai sitten flikkiä. Mitä siinä olisi niinku, mitä mä itse mietin? Mä itse mietin sitä, että mä kuittelen aina viivan. Mä koitan miettiä, kun mä lähden kurottamaan, että mä kurotan kädet korviin ja muodostan vähän niinku tämmösen kolmiolta sormilta. Jotta mä lähden sitten niinku, mä astun eteen, niin mä lähden jalan kautta rullaan ja viemään käsiä eteen ja pikkuhiljaa kääntämään niitä.
mä saan itteni sitten sen puolikiertäjänä ympäri siitä arabialaisesta. No, onko se niin, että kaikki lähtee nimenomaan tästä arabialaisesta, että siitä lähdetään niin kuin sitten pikkuhiljaa viemään eteenpäin ja tuomaan lisää vaikeusta? Kyllä. Mutta näin mulla onkin sanottu, että tämä akrobatia on vaikeampi taitoja opetella kuin tämä. Että jos arabialainen on hyvä, niin se on vaikea tehdä mitään muuta peräänkään. Aivan. Tehdään joukkueen paikkavoltteja. Okei. Okay. Meillä on käytäntö, että jos ei saa paikkavolttia, niin tekee NS-markkeerauksen volttiin varten harjoittaa vähäksi lähtöön. Tekee ponnistuksen kerähypyn. Ja. Tässä me harjoitellaan samalla myös yhdenaikaisuutta, mikä on yksi sitten elementti niin siinä meidän ja mitä arvostellaan kilpailussa. Mutta mä näen kyllä, että sä oot tehnyt volttia kanssa. No, yhden kerran on. Pienellä avulla, jos haluat tehdä, niin lähdetään tekemään. No, lähdetään kokeilemaan ikään siinä. Niin. Mä voin varmistaa sun volttia, jos tarvii. Joo. Että jos jännittää tehdä niin kovalla alustalla. Ei se jännitä. No. Onko se kerran tehnyt? Kerran on tehnyt sillä voimistelukokeilla. Sä no. Hyvä tästä kylmiltä. Siitä anna mennä vaan. Joo. Varmista. Ei, ihan helppo. Aha. No niin, Markus, mennäänhän tonne. Kolmosesta, leuka seiskalla, ykkösellä ponnistaa, vitosella suoristuu, mut pysytään. Meillä on koita pysyä tahdissa mukana. Hyvä, lähtee. Ja go, pikku se, ykkö, pikku. Tulikin vähän nopeemmin. Se tulee yllättäen, joo. Tehdään vielä. Kuus tehdään, yks seise. Hei, me otettiin keväällä kahden. Se oli kyllä. Kyllä te ihan itekin. Joo, kete. Se oli toka kerta. Joo. Pysy vauhdissa mukana hyvin. Joo. Aika hyvä. Ei montaa kertaa mahalla. Ei. Seuraavaksi tehdään stuntteja. Kiinnitä kuitenkin huomio siihen, että nousia hidastetaan kunnolla. Jerel on ja Sami on Markuksen kanssa. Siellä erityis... Erityisoppilas. Niin, pitäisikö siinä olla joku hidas? Sami voi olla siinä. Hyvä. Niin. Ja varmaan aloitaan jostain muusta, mutta pikkuhiljaa sitä kohdelleen. Okei, okay, no niin. Aloitetaan maasta, niin mennään ylös. Voi vähän laittaa sormia tonne tälleen niin taakse. Ja sit vaan. Mä menen suoraan. Okei, okay, toisin käden samalla lailla. Koittaa tasapainottaa sitä. Okei, okay. Yes. Sit kädet suoraksi. Joo. Joo, sit vähän ehkä varmaan. Joo, joo. Vielä koita suoristaa vähän käsiä. Joo. Joo. Sille, että käyttää vahva vähän lihaksia. Ja joo. Koittaa vaan niinku stäkkää kaikki luut. Ja... Joo. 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 Mulla oli ehkä ote vähän niinku liian takana. Et se oli sokka vähän etupainoinen. Joo, vähän keskemmälle, jos saa. Joo, no, suorista. Hyvä. Kyllä pysyy. Joo. Hengittää. Pysyy. Koulutus pitäis sit tuntua. Joo. Yhko, tuleeko se niinku enemmän siitä, että miten mä ohjaan vai miten sä
No se on periaatteessa ohje, että mä en saisi itse hakea, vaan saanut se, joka sen hakee. Ja mielellään, että ei lähde tälleen liikuttaa, vaan ota tukevan otteen ja sitten se tulee täältä sun jaloista ja suusta varhalosta, että ei tällä. All right. No se on Markuksen vuki. Näytetään, mitä me tehdään kiipeen oikeasti. Joo. Jostain säärästä polvelta. Ja sit näitä ponnistaa. Sit vähän nostaa. Rauhassa se toisen. Ja sit vain näin. Joo. Yes. Ylös. Nousi vaan ylös. Nyt on varpaat liian ylhäällä. Okei. Koita saada kantapäät irti sun olkapäistä. Joo. Saat sun etusorvet sinne kantapäiden alle. Aha, niin joo. Joo. Joku näin. Vielä vähän enemmän. Ja nyt se on vähän liian tolleen niinku sisäsyrjällä, niin käännä vähän niinku peukaloa ylöspäin. Se on, joo. Noin. Nyt alkaa olla aika hyvä. Joo. Joo. Siis hengitä. Joo. Joo. Aika hyvän näköistä. Joo, nyt tuntuu silleen tukevaa. Joo. Alas. Joo. Aika semmoista tukevan näköistä heti alkuun. Eka oli vaan silleen hakemista. Joo, nyt saa vähän hakemista niitä grippisiä ottaa. Ja joo. Sitten niinku. Mut tosiaan, jos nousijalla pääsee kenkä tonne niinku sisäsyrjelle, niin sit siellä on tosi vaikea seistä. Sit ilmenee polet tälleen. Mut periaatteessa ulkos, jos kääntää tohon suuntaan, niin ne pystyy seistä tosi helposti. Mut silti. Tasainen on se kaikista niinku paras. Okei. Joo, nyt täytyy aika nopeasti. Aika hyvä näköinen. Tosiaan, kun mennään tästä suorille käsille, niin käytetään jalkoi hyödyksi. Sieltä hyvä semmonen jousto ja sitten kevenee hetken, niin siinä työntää se ylös suorille käsille. Joo. Korja. Aika hyvä. Aika kova. Joo. Sitten vaan perästä. Sitten vaan perästä. Niin. Joo. Ei mulle ei tapahdu mitään, mä oon täällä alla. Niin. Onks teillä vakuutukset kunnossa? On. Joo, eli nyt te samalla lailla ylös, miten äskenkin menit. Ja sitten kun se on hyvin siinä, niin jaloista hyvä jousto ja terävästi tonne ylös. Ja sitten kun se on menossa sinne ylös, niin sit voi joustaa taas jaloista. Joo. Hyvä? Joo. Jees, ja sitten. Nosti vähän varpaita. Jees, tosi hyvä. Come on. Hienoa. Ja sitten voi laskea takaisin käsille. Ja sitten. Ei kiitä vaan. Kova. Hyvä Janne, Sofia. Ja varpaita. Nyt vedän kädet liikaa, sun pitäis laittaa mankkaa käsissä. Siitä itse asiassa just. Joo. Huoltojoukot. Yes. Kiitos. Tosiaan, jos saa niinku pidettyä sille flättinä, että ne varpaat ei putoa liikaa, niin sit ne ei myöskään liu niin helposti. Joo. Se on osittain myös ranteen liikkuvuudesta. Tuntuu, että niinku ranne ei edes käänny niinku siihen näin, että sen saisi pidettyä. Aika lähellä, tosi rennosti. Usein kaikki on silleen tosi jännittyneesti tällainen. Mitä enemmän sä oot silleen oltu nuudellina, sitten nousia ponnistaa tai lähtee alaspäin, niin seuraat sitä nevasin kykyyn. Niin seuraat sitä tänne, sit nousia ponnistaa ylöspäin, niin sit seuraat. Annat se niinku ponnista sieltä ekaksi ylös ja sitten boostaat. Joo. Niin. Tehdään yksi sellainen mallisuoritus. Okay. Käyttö. Joo. Ja rentouta. Joo. Mä unohin päästää irti. Joo. Ja sun ei tarvitse ihan alussa yhtään mitään vastaan. Joo. Ihan sika hyvä. Tähän lähtis vaikka mihin. Jää. Mennäänkö käsille? Niin, no sit siis seuraa vaan, että niinku samanlainen tossi ihan sinne loppuun asti. Sit vaan kädet tähän jostain jaloista ja luottaa oikeastaan siihen, että se tulee tähän niinku. Joo, mä en näkee sen, joo, tässä on aika hyvin menee.
Markus takas vaan sormin ääreen. Yes. Oi. Oi. Me vaan sinne. Hyvä. Yes. Aika hyvä totti saman tien. Eksi jaloista. Hyvä, nosta vähän varpaat. Yes. Hyvä. Sitten vaan käsille. Se alemmas. Ja sit pompaatus. Hyvä, tosi hyvä. Hyvä, hyvä pomppaa. Wow! Tuossa kaverille ei ole suki. Kyllä täytyy sanoa, että kädet on jo aivan tukossa. Se on ihan väärin. Niin, mutta silti mulla tuntuu, että niinku, mä en saanut haettua, että siellä on vasta nilkat siinä. Mistä joo, niinku, joo, ja kyllä mä uskon, että sitä on, mutta sitä ei vaan niinku vielä ole ehtinyt niin, sitä ei niinku tajua. Havannoimaan. Let's go! Ei! Melkein! Tosi hyvä! Onnoin! Sika hyvä. Se vaan lähellä oli. Ei ihan. Nice. Melkein. Oli siis tosi hyvä. Joo. Silleen, että ei välttämättä pääse tuohon asti edes. Joo. Se on sen verran niin tekniikka kuitenkin. Ja se vaatii aika paljon niin yläkropan voimaa. Et, tota, kyllä siitäkin huomaa, että siellä kunnolla kuitenkin työntää jokaisen, että sä saat niin plus itse, kun sun pitää hakea sitä niin tasapainoa sieltä. Kyllä. Kyllä kaikki painonnostoliikkeet ja muut selkeästi auttaa siihen, että huomaa, että jos on painonnostaja tai joku muu, joka harrastaa jotain sen tyyppistä, niin on helppo opettaa, koska ymmärtää tavallaan, miten painoi liikunnan. Huomaa, että niinku, ihan oudoissa paikoissa alkaa tulemaan semmoista pientä niinku kipuilua tuolla jossain sormi välissä. Ja semmoista niinku, ensimmäinen yleensä, mikä niinku, ihan semmoisia odottamattomia paikkoja, että vähän niinku, kyynärpäässä ranteessa kolottaa. Sitten vähän eri paikkaa selkää saattaa huomaa, että oho, tämmösiäkin lihaksia löytyy. Joo, itse asiassa tuossa huomas, kun pitää suorilla käsi näin, että alkaa niinku, vähän alkaa kiristää tuolta selästä. Joo, niinku, kyllä. Mutta siihen helpottaa sulla myös hyvä tuo hartialiikkuvuus. Taas ryhmässä ensin harjoitteet, pari kappaletta, hyvät suorat heitot, takaperivoltit ja sen jälkeen kohti tuplakierrevolttia. Markus. Markus, hei. Sinä, joo. Minä. Toni, aivan. Me lähdetään kuule harjoittelemaan ihan. Joo, meillä on etari. Mun ei kuulemma tarvitse tehdä tuplakierrevolttia. No niin. Mutta hyvä kontentti. Joo. Okay. Omasta vasemmasta ranteesta kiinni ja vasemmalla kädellä sitten vastaparin ranteesta kiinni. Ja selkä suorana. Rennot kädet. Harjoja roiku edessä. Ainakin rennosti. Vähän joustaa polvista. Tää on se, mistä me lähdetään niin liikenteeseen. Ota ekaks omasta. Ah. Toisesta. Noin. Ja sitten noin. Näin. Noin. Okay. Sitten kädet sitten alas rennosti. Rennosti. Ja sit koitan viedä itseäsi vielä vähän lähemmäs käsiin. Joo, rennosti. Joo. Se vaan näyttää, että se on jännityksessä. Niin. Ei, se on vaan rennosti. Mut joo, asento ois tässä. Joo. Yes. Ja sit tässä lähtisi heitto, sitten joustatte ja sitten sinne. Okei. Okay. Joo. Ja kädet ylös heiton jälkeen. Joo. Seurataan, missä menee nousi. Lähdetään hidastamaan, hidastamaan ja jaloilla otetaan vastaan. Okay. Joustaa ja heitetään sitä. Joo. Ja sit otetaan kans. Joo. Tehdään toinen okay. Vielä. Joo. Vähän voidaan. Joo. Joo. Okei, okay. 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 Joo. No niin. Se kävi hyvin siellä alla. Joo. Onneksi oli niin korkea, että kerkesit tulla takaisin. Joo, kerkesit tulla vielä niin. Kutsiin, että joo, ei kannata jäädä siihen. Joo. Yes. Vähän koittaa pitää kroppaa tiukempana, että niin kuin, ei pääse semmoista tällaista, niin. Vaan se olisi niin kuin, mahdollisimman lähellä taas itteensä, vaan lantio aika niin kuin, lähellä siellä, ettei ole liian tämän, niin kuin, kaukaa. Ja sitten, yes. Joo. Jos kyllä tuntuu ihan fiksulta. Joo. Että pitää vaan aika hyvin seurata sitä toista, että menee samaan aikaan. Niin, kyllä se on niinku just se, että hakee, mihin asti menee ja huomaa, että saat olla snadisti myöhässä ehkä jossain. Ja sitten se lähtee just vinoon. Joo.
jatketaan heittoa. Voidaan laittaa vähän enemmän poveria siihen. Joo. Ja se poveri periaatteessa tulee niinku terävyydestä, että se on selkeä, missä vaiheessa se niinku vaihtaa sitä suuntaa. Just, että se liikerata pysyy oikeana, koska sitten jos laittaa poveria, mutta laittaa väärään suuntaan, että se menee vaan enemmän väärään. Joo. Oi, no, niin. Siis, niinku, tosi hyvä. Aika hyvän näköinen heitto. Niin. Siis, sehän on helppo, ei siinä tarvitse muuta kuin sä vaan vähän kyykkäät ja vähän ojennat, et siellä niinku niin. Muut tekee kaikki ne duunit, niin se on helppoa. Se on seuraava perässä. Näin. Tässä lajissa on tosi paljon silleen niinku ajoitus on se, et ei se ole niinku liian aikasi eikä liian myöhään. Niin jotenkin tuntuu, että sulla lähtee aika luonnostaan silleen. Se on vähän sama kuin painon nostossa, jos esimerkiksi mietitään niin kuin tästä näin ylös työntöä, ja sä vähän haet sitä dippiä, niin sun pitää just vähän lataa sitä ja sitten niin työntää se. Niin, kuin, niin siinä tuossa tulee vähän se sama fiilis. Joo. Mä luulen, että se jeesaa tuossa. Kyllä. Pikkasen hahmottaa, että mistä pitää. Ai jyssä! Ajo! Pum! Oliko se nyrkikäti siellä välissä? Siellä oli ehkä joku sormi. Tos vähän painaa. Mitä sä naureskelet siellä? Aika jännä tälleen, että heti eka kertaa niin pystyy tekemään. Joo, jos se mä yleensä suostuisi. Mä olin silleen, okei, no mä teen tänään varmaan noita tikkuheittoja, että ei hirveästi. Mutta se oikeasti saattu laittaa kiinni, koska monella on se just, että pelkää sitä niin paljon, että sen takia, että vaikka olisi voimaa ehkä heittää, mutta sitten kiinniottaminen ei onnistu. Pahemmalta se tuntuisi kyllä jättää, ottavat kiinni. Viimeinen osio reenejä, eli pyramiidit. Kyllä, no niin. Sä pitsi alimmaisena. No niin. Joo, sä pääset pyramiidin pohjalle. Okei. Okay. Ja sitten meidän päälle heitetään levyksensä. Okei, okay. No niin. Mennään kuuntelemaan ohjelmaa. Kahdessa sitissä tehdään, toisessa on Markus. Markus pääsee tänään pyrtsin ihan alimmaisena. Oho, yes. Paras paikka. Motto voi. Tää on tähän lajin paras osuus. Sä oot antanut mulle rikkinäisen painaa. Hei, jähkää. Hengittää sulla vain. Miksi kukaan ei sanonut mitään? Käsille ja sit siirtää olkapäille tulleen. Ja sit tässä voi tehdä vielä silleen, että laske vielä toike, korjaa vähän oikeata. Ja sit mä saan vähän astella siellä, tulee korjata noita jalkoja. Eli tyttö tulee näin, sit on vase. Ja sitten lopputulos on tämä. Ne heittää tuonne reidelle yhden tytön. Okei. Ja puristaa tän oikealla olkapäällä. Joo. Ja pudottaa kyynärpää. Silleen tuntuu melkein jopa epämukavalta. Joo, okei. Okay. Sitten se pysyy tiukkana. Käsi on täällä pohkeessa ja sitten siitä voi vähän vetää alaspäin. Joo. Onne. Noin. Puristus. Sitten heittää sieltä. Sen näkee. Pystyy katsomaan tästä silmällä. Joo. Heittää ylös. Tosi hyvä. Sitten oikein. Otat oikean jalan sinne. Hyvä. Joo. Sitten vasemman. Siinä mä korjaan vähän. Noin. Eli mä otan vähän tätä alas. Noin. Ja sitten kertaa pohkeella vähän ylemmäs. Joo. Sitten puristat ton tuosta kyynärpää sisään. Joo. Huu, tää on hyvä. Joo. Joo, sitten mä annan tän tähän. Joo. Sitten pohjalla. Kato ylöspäin. Keskelle. Sama ote, mikä siellä on niinku siinä sun käsin. Mä voin siirtää vähän. Joo. Auta. Joo, mulla on tää toinen on vähän olkapäin. Okei, okay. Liikkuvuus ei riitä. Ei, se on just hyvä. Voisi olla. Pitäisikö tähän oikealle se? Joo. Voidaan tähän. Eli laskevaa alas. Voidaan tähän toisenkin. Noin. Ja sit toinen. Yes. Joo. Onneksi. Joo. Noin. Ja näet sä mun kädä sit? Joo. Siinä se on. Ylhäpäin. Tiukas. Keskikroppa tiukas. Joo. Tää on tosi tukeva. Joo. Ihan kuin olisi Jukan päällä. Siinä se on tarkasti. Okei. Sä oot suuremman kohti. Joo. Sitten tähän. Ja sitten meidän pitäisi pompauttaa alas.
Joo. Okay. Eli niinku pieni... Joo. Ja sitten sit saa tossa sitä. Joo. Eteenpäin. Joo. Niin sit sä meet silleen... Mut sen oppii sitten, kun on tehty. Niinku rappu. Se oli itse asiassa se, mikä heti jeesas. Kun joku sanoi, että ajattelin, että siinä on tanko. Vikku, yes. No, se oli ihan hauska. Siinä saa kyllä vääntää aika kovaa siellä alla. Onko meillä huomenna niskat julis? Olen nyt huomenna. Voi olla, ettei niin pää ei paljon käänny. Mutta... Mitäs nyt sitten, jos joku innostui cheerleadingistä tämän lajikokeilun jälkeen? Niin kuin minä, niin missä mä pääsisin aloittaa tämän lajin? Täällä, eli Instagramin kautta voi katsoa FTC Gorillas ja sieltä laittaa viestiä, niin sit meillä kaverit ottaa niinku koppia ja voi tulla testaamaan. Ainakin siis miespuoliset, että tota, naisilla niin on sitten tota, karsinnat ja tälleen, mutta miehet pääsee niinku testaamaan aina. Aina on tosi tervetulleita, niin tulkaa testaa Gorillas. Sieltä vaan rohkeasti vaan treeneihin mukaan ja uutta lajia haltuun. Hei, kiitos paljon. Uudesta lajikokeilusta oli siisti kokeilla ja kiitos kaikille katsojille ja nähdään taas seuraavalla viikolla. Ei oo se ohti, siis, mä aukeen vielä. Sami, katso, vähän tuolla niskas. Huomaa, että on hyvin tota pidetty kyllä. On. Siinä ollut, mä näkee kameran. Oli. Siis kyllä. Se näkee sieltä aina, niin kun, onko se pyrtsipohja oikeasti siellä? Joo. Joltain löytyy ihan oikeasti ne kengenjäljet. Tää on silleen niin verisenä on. Kyllä. Niin, siis majukauden aikana, niin... Tehdään yksi viikonloppu pyramideja, niin ne on siis oikeesti perillä. Ja... Hei, onks tää nyt sitä mainosta, mitä me halutaan? Voi olla, että ei tuu. Joo, se voidaan leikata pois.